Mä osallistuin vuosiyrittäjänä ohjelmaan vuonna 2012 syksyllä. Mä opiskelin silloin kaksoistutkintoa. Ja mä lähdin perustamaan semmoista harjoitusyritystä kuin Rikuko NY, jonka liikeideana oli myydä vanhempia videopelejä ja konsoleita pääasiassa 80- ja 90-luvulta. Eniten mitä mä oon tässä päässyt oppimaan on se, että mä oon päässyt koulussa opittuja asioita tuomaan tähän käytäntöön, eli niin sanotusti tekemällä oppimaan. Mun mielestä kaikkein hieno juttu on se, että mä oon päässyt näkemään ja kokemaan paljon enemmän kuin moni muu nuori tähän mennessä. Mä oon perustanut tässä 2 vuoden aikana 2 osakeyhtiötä, koonnut hienoa tiimiä ympärille, kehittynyt nimenomaan siinä omassa jutussa, mitä mä haluan tehdä. Mun mielestä niin kuin nuorena yrittäjäksi lähteminen on tosi siisti juttu. Kouluissa pitäisi enemmän puhua yrittäjyydestä ja kannustaa siihen, koska se tulee tulevaisuudessa olemaan yksi ainoita vaihtoehtoja myös. Mun mielestä myös tärkeää olisi se, että me saataisiin Suomeen semmosia yrittäjähenkisiä nuoria enemmänkin. Eli kaikista ei tarvitse tulla yrittäjiä, mutta semmoinen yrittäjähenkinen asenne olisi tosi tärkeä. Mun mielestä olisi tosi iso juttu se, että saataisiin kaikille tämä vuosiyrittäjänä ohjelma käyttöön kouluihin.